Aloititko kuvaa videot? Ja. Mokka. Sitten Mokka putkasi Mokka. Seinästä ulos. Aloititko kauhean edes? Toi romaani on tuolla mun oudosti. Nyt ei saa Mokka ei tykkää, kun sille laitetaan satulaan. ainakaan. Siellä se ei ois kiinni. Hei! Se näyttää niin vihaiselta. No se on vihainen. Se näyttää vakavalta. Se on vakava. Niin kuin mä. Toivottavasti mun akku ei lopu kesken. Onko siinä vähän? Vähän alle puolet. Näin. Se takan, niin se tulla huopannut pemppupippaa. Ei saa kirjoilla. Läski. Kerran kun mä laitoin mikä tän sanon nyt satulapöytä, minillä, niin sit kuuluu vaan pumma oli seinä. Joku se potkas mua. Oliko se muuten, potkasitko sua seinään? Ei nyt ihan, mä vaan makasin siinä maassa. Makasitko? No joo, se oli joskus minikurssilla. Millä siinä kotisivulla on tollanen kuvan, kun Mokka, niin se on sellainen äsken niin kuin sellainen. Syö. Ei! Tuli vähän löysä. Mä en edes saa tätä kiinni. Tää on lihonnut komalasta. Taikka se pullistelee. Vilma, sä et pääse! Matti. Sä et nyt syö. Nyt sä et kohta enää jaksa laukata, ravata, saati kävellä. No nyt se on niin kuin... On hyvä hätistelyääni. Alina, onko se koskaan kiitolaukannut? En mä tiedä. En tiedä, onko kiitolaukkaa vai kun nopeita laukkaa. Mä olen kiitolaukannut. Hokka suuttu mulle. Ja meidän piti hypätä estä, niin sit se vaan kiitolla. Mut siinä ei kyllä tullut tuota musiikkia, mutta se sopisi siihen. Vilma. Hae mä suitset. Kohta. Sit kun se sattuu. Alina, mä voin auttaa. Kyllä sä sitä. Niin. Herranjumala. Tossa varmaan kestää 15 minuuttia taas. En mä sua jaksa koko ajan kuvaa. Mä kuvan Mokkaa. Mä haen suitset. Mä haen suitset. Mä. Mokka, mokka, mokka. Wahaha. Häh? Mikähän tätä kiristetään? En mä tiedä. Ei mulla ole koskaan ollut marginaali. Marginaali. Se on marginaali. Marginaali. Mä oon liikaa koulussa. Mokka on vihainen. Alina, arvaa mitä mä toivon.
Arvaa mitä mä toivon. Et sä tippuisit. Oi. Koska sit se tulisi videolla ja se olisi kivaa. Ketä tuonne Rimu nosti? Nelli. Onko se mokahoitaja? Joo. Tätä täytyy. Tyhmä. Vitsi Vilma on likainen. No kun se piehtaroi tuolla mudassa tarhassa. Kun mä kävelin siitä ohi, niin se vaan makas. Kiitos. Sitten kun mulla on huomen kone. Ei ku... On. Ei oo, ei muuten oo. Kun sulla ei vasta sitten, kun viime viikolla oli silleen, kun sä kuvasit silloin. Niin silloin oli mun konevuoro. Niin. Eli sulla vasta torstaina. Joo, koska se vaihtuu aina. Mä laitan sen täältä jostain. Mokka. Olet niin väsynyt. Ostaaks Nelly joskus uuden tän... eiks noit... Nää lähtee irti. Kuinka mä muuta laitoin suitset? Jotenkin. En mä tiedä. Jos mä en laittaa pitkään. Nyt mä oon fiksu.